No niin, Jukurit Sport voittolaukauksen jälkeen kotijoukkueelle 5-4 Pekka Kangasalusta. Ei ole pelit veljiä keskenään, mutta minkälaiset ajatukset tästä pelistä? Hyvin kaksijakoiset, että toki tarvii heti sanoa, että tässä on ollut niin kuin aika tunteikkaita hetkiä, vaikeita hetkiä, äijä on tullut, äijä on mennyt ja iso hatunnosto noille pojille, miten he latasivat tänään tuon eilisen tappion jälkeen, että he teki siinä kovan työn ja onnistui siinä. Kova työ pojat joutui tekemään siinä, että saadaan tänään niin kuin hyvä isku päälle ja peliä tarjottiin meille 3 pistettä. Ei oltu siihen ihan vielä sitten valmiita, mutta paljon hyviä asioita. Ehkä kuulostaa hullulta, mutta eilen 7-2 Turpaan niin pelattiin jopa parempaa peliä mitä tänään, mutta aina se tulos ei ole se, mitä se peli on. Pääsitte paljon pelaamaan ylivoimaa ja siinä nyt tuli onnistumisia ja sitä kautta sitä etumatkaa, mutta sitten jotenkin se sitten, niin kuin sanoit, että kaksijakoinen, niin se lähti vähän palapalalta sulamaan. Joo, nämä on niitä asioita, mitä on meille tapahtunut läpi kauden oikeastaan, että pieni herpaantuminen, passivoituminen siinä, kun pitäisi vaan pelata rohkeammin ja tietenkin eilinen peli, siellä oli kuormitusta monella jätkällä, niin se ehkä näkyi tuossa lopussa sitten muutaman kohdalla, mutta kaiken kaikkiaan, jos miettii tätä tilannetta ja mitä tässä on ollut ympärillä, niin tämä oli ihan mallikas voitto ja siihen pitää olla tosi tyytyväinen. No otetaan sieltä niitä valopilkkuja, Antoni Honkanen ja aika jäätävä rannaripojalta. Joo, hieno maali ja paransi eilisestä tosi paljon ja näytti tänään niitä ominaisuuksia, miksi häntä pidetään yhtenä ikäluokkansa parhaana maailmassa. Ja siellä oli paljon tänään hyviä, oli eilenkin ja tässä on ollut pitkin matkaa hyviä juttuja. Ja mä uskon, että me saadaan vielä ihan mallikas loppukausi. Ollaan oltu tässä tilanteessa aikaisemmin, voittolaukauskilpailun jälkeen on jäänyt luu käteen. Tänään Pereskoukkovilta oli jäätävä tuohon paikkaan. No nyt oli sitä vanhaa tuttua Vadimia, että varmaan hänelläkin on ollut semmoinen pieni painetila siinä välillä, että tietää, että hän on se, jonka se pitäisi tehdä. Ja nyt kun Partanenkaan ei ole tuossa enää, niin hän vähän yksin kannattelee, niin oli hieno onnistuminen ja hieno tämmöinen salibändi. Mainen maali, että upea osuma. Hyvä. Tästä on hyvä jättää. Kiitos.